Moi moi! Mä kuvaan taas pitkästä aikaa videota, ainakin se tuntuu pitkältä ajalta, milloin viimeksi mä oon kuvannut videon. Anteeksi kasvi, kun koko ajan koskee sinua. Mä en oikeesti tiedä, mitä videoita mä kuvaisin, kun mikään smoothiehaaste ei innosta. Tai Q&A. Joten mä vaan kuvaan tämmösiä pölinä videoita. Mutta mä kävin tuossa eilen Ikeassa. Mä astin kaksi tämmöstä, mutta tässä nyt vaan yksi, koska tässä ei ole mitään. Toisessa mulla on kyniä. Kaikki meni tuohon yhteen, joten... Anteeksi muuten tausta, mä en nyt laittanut sitä, koska... Mun pitää lähteä peliin pian. Ja tää tulee myöhemmin, mutta... Niin. Mikä tän nimi on? Piltti. Koko ajan osun tohon kasviin, se varmaan tykkää. Mun pitää näyttää sulle yksi juttu, mutta en mä tiedä. Ja sitten toinen mä ostin tämmöisiä henkareita kans Ikeasta. Kaksi semmoista pakettia, eli 16 kappaletta näitä. Ja tää on nyt kiva, kun tää on ihan täynnä näitä. Ja ne menee silleen valkoinen harmaa. Sitten tämmösiä pinkkejä, kirkkaita värejä. Punaista, sinistä, mustaa. Ja sitten mun super extra vaikka takki on tuolta takana, mutta... Niin. Ja... Astin... Tuommoisen peilin. Ihanaa, mä näen sieltä. Mutta... Tuommoinen... Katsotaanpas, mä voin näyttää. Näyttää nyt tosi isolta. Se on siis tommonen valkoinen, siinä on tommoset ihanat reunat ja se maksoi 79 euroa. Viltti oli 10. Sitten mä sain tämmöisen paidan. Ja mä en ostanut tätä, mä sain tän postissa. Ja kun mä pesin tän, niin tää vähän kului, huomaatte tuosta. Jos vähän kuluu, mutta ei se haittaa. Ja näettekö te mun OOTD? Tuolta näette tämä paita, sitten tämmöinen paita tässä ja perus leggings, jotka nyt mä oon käärinyt, koska kuumuus. Sitten mä myös oon alkanut katsoa Breaking Badia. Mä oon kyllä nyt vasta kattanut tota ekaa kautta, että mä en oo hirveän pitkälle kerennyt, kun en tiedä mitä tässä kerron enää. Kun mä näytin tossa mun maideissa. Tätä jukkapalmua. Oi ihana vihreä tässä kamerassa. Niin, mä heilautin tota mun koululaukkoa näin. Se tippui lattialle ja siitä meni tää... Yksi oksa tälleen rikki. Niin mä yritän juurruttaa sen ja... Vähän niinku jotain juuria tulossa tai jotain, en mä tiedä. Mut siis tähän... Ihan kiva mun tuuria. Heti seuraavana päivänä niin tota sen hajotin pimeessä tää pullojukka. Näyttää ihan hämähäkiltä. Se on ihan sikapelottavaa. Oikeesti. Mä näytän mun huoneen nyt. Anteeksi tämä sotku, mutta se nyt ei välttämättä ihan hirveästi haittaa. Ja noin mun tavarat on tossa. Ei se pysy siinä. Tossa toi sänky nyt on. Näistä on tosi kiva järjestys ja noi vaatteetkin on tuolla. Ja tää pöytä ihan paikallaan. Ja... Siinä näkyy mun OOTD aika hyvin. Jatketaan videon kuvaamista. Mun puhelin on jossain hevonkuusessa. Olen tässä tietokoneella. Oikeesti, tiedättekö te, tämän ottaminen pois on hirveintä ikinä. Mä oon joutunut katkaisemaan ainakin 12 ponkkaria, kun mulla on ollut tämmönen. Yes. Salasana.
Anteeksi, mun katon koko ajan tonne tosiaan näyttää. Ootteko te kuullut muuten emojit toimii Askissa taas? Ja, tai siis taas, kun vihdoin ja viimein. Ja mielestäni on ihaninta ikinä, koska emojit on parhaita. Mutta ihan outoa nähdä jotain emojia jossain Askissa. Ja muuten tulkaa kysellä, että pinskualla on alaviiva, se ei ole feikki. Mikä laittaa joku hyvä biisi tämän videon kunniaksi? Tämä takki koulussa eilen. Niin arvaa, mistä me puhuttiin koulussa. Turkistarhasta ja eläinten niin kuin nahkan käytöstä ja tämmöisestä. Turkistarhaa. Oli mukava, että mulla oli vielä nahkakengät. Jep, sheppala. Tämän videon jälkeen kaikki lopettaa mun tilaamisen. Kello on 5, eli puolen tunnin päästä mun pitää olla kentällä, joten hei. Muah. Kau. Oi, sorry. Mun nenä!